Edullinen ja turvallinen tapa harrastaa autourheilua. Pienikokoisissa ja tehoisissa autoissa kuljettajan paino vaikuttaa luonnollisesti kierrosaikoihin, joten erilaisille spekulaatioille ja saunapuheille jää aina sijaa. Helsinkiläisellä kartingradalla jossittelusta aiotaan nyt päästä eroon. No joo, meillä on asiakkaat monta kertaa kun ne ajaa täällä niin tulee aina niin asiakkaiden keskuudessa semmoinen, että no kyllähän sä oot nopeampi, kun sä painat 10 tai 20 tai 30 kiloa vähemmän kuin minä. Ja sitten päätettiin, että tehdään tämmöinen niin asiakaspalveluprojekti ja meillä on tämmöiset autot tulee tässä muutaman kuukauden päästä, jossa on 30 kiloa lisäpainoa, jolloin voidaan niin tasata, että jos meillä ajaa 60-kiloinen kaveri 90 kiloa vastaan, niin silloin nämä on samalla viivalla, lähtöviivalla nämä asiakkaat. Yksi prototyyppiauto on jo valmiina. Me päätimme sen avulla ottaa selvää, miten paljon painoerot kierrosaikoihin todella vaikuttavat. Testiryhmänämme GT-kuljettaja Markus Palttala sekä tavallista harrastelijaa tässä edustava Karita Tuomola. Palttala radalla alkuun ilman lisäpainoja kello pysähtyy aikaan 41,9. Sitten 10 kiloa lisää painoa, nyt menee jo yli 42 sekunnin. Taas 10 kiloa lisää, Palttalan aika 42,3. Kolmossektorilla eroa melkein 20. Miksi siellä tulee lisäpainon kanssa noin paljon eroa? Siinä on siinä suhteessa kriittinen kohta, että siellä on radan nopein kohta, jarrutetaan ja sitten on myöskin kiihdytys 180 asteen mutkan jälkeen, joten siinähän erot tulee, kun teho hukkuu sen massan kiihdyttämiseen. Palttalan viimeinen stintti, lisäpainoa nyt täydet 30 kiloa ja aika on 42,790. Eroa ilman lisäpainoja ajettuun kierrokseen siis reilut 8 sekunnin kymmenystä. Sen tuntee mutkissa ja suorilla, että yllättävän suuri vaikutus, että hieno homma, että tämmöinen systeemi. Että ainahan sitä on spekuloitu, että mitä paino vaikuttaa, mutta nyt se niin näkee suoraan, että se tekee suoraan muutamia kymmenyksiä per 10 kiloa. Karita Tuomola on Palttalaan verrattuna puhdas harrastelija. Hän on hyvä mittari sille, vaikuttaako lisäpaino vielä enemmän, jos ajolinjat eivät ole ihan ammattilaisen tasolla. Ensin ilman lisäpainoa kello pysähtyy aikaan 43,5 sekuntia. Paino vaikuttaa Karitallakin suoritukseen vääjäämättä. 30 kilon ylipainolla kello pysähtyy aikaan 45,1. Karitalla vauhti hidastui siis lisäpainojen myötä reilulla 1,5 sekunnilla. Kyllä siinä täytyy myöntää kaikille kilpaveikoille myönnytykseksi, kun aina puhutaan siitä, että onko painoa eroa, niin on sillä väliä näköjään. Näin se on. Karkeana yhteenvetona äskeisestä testistä voidaan vielä todeta, että 10 kiloa merkitsee ajassa noin 0,3 sekuntia kierroksella, toisilla enemmän, toisilla vähemmän. Keskustelu jatkuu, näkemiin.